Tänään pörinää Polaris Sportsman 570. Öhlinsversio, vuosimallia 20. Ja ajatuksia siitä, että onko hankinta ollut sellainen kuin mitä on ajatellut. Alun perin ostettiin tämä sen takia, kun tyttö täytti 15 ja ajokortin ensin tämmöiselle T3B-mallin mönkijälle ja sitten myöhemmin T1B-mallin mönkijälle. Ja kulkuvälineeksi sitten mietittiin tämmöistä sportsmania. Ja pienen pohdinnan jälkeen, kun oli tullut jo sportsmani ostettua, niin ajateltiin näin, että olisi se hyvä, että olisi jotakin suojaa, jos sattuu se vahinkotilanne. Ja sen takia sitten tytölle ostettiin vielä tuommoinen koppimallin mönkijä. Tehdään siitä sitten myöhemmin videota ja katsellaan nyt tämä 570 tästä niin kuin päällisin puolin läpi ja pohdiskelua vähän siitä, että oliko hyvä, onko kustannuspuoli minkälainen ja mitä seuraavaksi vai pysytäänkö edelleenkin tässä. Joo, kysymyksessä on siis Polaris 570 öhlinsversio. Ja kuten kuvasta näkee, niin lisävarusteita on jonkun verran laitettu. Ja miksi lisävarusteita on laitettu? Niin lähinnä sen takia, että on saatu pikkusen mukavuutta ja käytettävyyttä lisää. Eli jos tältä keulasta katsotaan, niin Polariksen alkuperäinen puskulevy. Siihen on sitten itse laitettu tai itse leikattu tuommoiset kumit. Ja näiden avulla saadaan sitten lunta pukattua huomattavan paljon paremmin, koska se pystyy silloin paremmin tuossa puskulevyn niin kuin mukana se lumi. Sitten eteen on laitettu työvalot ja sitten lisää pitkä on tuolla, näkyy vähän huonosti. Etutyövalojen asennusta varten on hankittu Polariksen alkuperäinen tämmöinen etuteline. Ja sen avulla sain nuo valot asennettua kohtuu siististi. Sitten muita lisävarusteita. Defaan tämmönen akku, pistoke, joka näyttää jännitestasoa. Tää on ollut ihan välttämätön lumityöhommissa, koska tuo puskulevyn käyttö, eli vinssi kuluttaa niin paljon akkua, että se olisi muuten aina tuo akku loppu. Eli käytännössä silloin, kun mönkijä on seisonnassa, niin käytännössä melkein aina on ylläpitolaturi kiinni, jotta akku pysyy täynnä. Sitten jos katsotaan vähän tänne mönkijän hallintalaitteita, niin täällä ei ole mitään niin kuin ihmeellistä. Ihan normaalia Polariksen hallintalaitteita. Sitten lisävarusteena on laitettu kahvalämmitys ja peukalolämmitys. Ja lisäpitkien katkaisija on tuolla ja työvalojen katkaisija on tuolla. No mistä tämä öhlisversio sitten tunnistaa tai erottaa normaista 570:stä, niin tietenkin tarroista, mutta se itse juttuhan on täällä jousistossa, eli jousit ja iskunvaimentimet on öhlisversiota. Akusta. Eli akkuhan on muistaakseni 12 amperin tunnin akku ja se on tuolla rungon päällä alhaalla. Ja mä olen jo tähän vaihtanut jauson akuun, koska se alkuperäinen akku, niin se kesti vielä huonommin jatkuvaa puskulevykäyttöä. Sitten tänne mönkijän taakse on hommattu tämmönen takaboksi. Ja tämä on Polariksen alkuperäinen lisävaruste. Ja tää on ollut kyllä tosi kätevä. Ja täällä on täällä boksin kiinnitys tapahtuu tämmöisillä. Täällä on niinku kumit, jotka painetaan reikiin. Ja kun tämä painetaan tämä vipu alas, se kumi turpaa sinne reikään ja sillä tavalla tämä boksi kiinnitetään. Sitten jos mietitään niitä kustannuksia, niin
Tällä hetkellä Polariksen öhlinsversio on noin 14 000 OVH. Ja kyllähän se niinkö mönkijäksi aika kallis on jo. Ja perusversiota taitaa 570 saada alle, olisiko jotakin 9000 euron luokkaa ollut tarjouksia. Ja siihen nähden hinta eroaa aika paljon, mutta tämä öhlinsversio on tarkoitettu siten, että tämä on niin enemmän maastoajoon ja ajettu vähän semmoisen niin jonkunnäköiseen jopa crossikäyttöönkin, mutta käytännössähän tämä on ihan tavallisen 570 niin hieman paranneltu versio vaan. Ja niin, onko se hintaero sitten perusteltua? Kuka arvostaa sitä, että pystyy ajamaan patikossa poluilla lujaa, niin semmoiselle kyllä. Ja onhan tässä tietenkin sitten, kun on sähköiset ohjaustehostimet ja tuo alusta, niin kyllähän se siihen sitä ajomukavuutta tekee aika paljon lisää. Sitten muista kustannuksista. Huolot. Ei ole tarkkoja nämä minun huolohinnat nyt, mutta noin 25 tuntia on noin 200 euroa. 50 tuntia on noin 200 euroa ja saan tunnin hinta taitaa olla noin 400 euroa. Ja siitä aina joka seuraava 100 tuntinen on siellä vissiin 400 euron luokkaa. Mutta tosiaan tähän mönkiään ei ole tehty vasta kuin yksi 25 tunnin huolto, kun mittarissa on 44 tuntia. Ja muista kustannuksista, niin vakuutusmaksut on noin 200 euron luokkaa. Ja sitten siinä on mulla lisäksi vielä semmoinen pikkukasko, missä on paloilkivalta ja varkausvakuutus. Ja niin. Näitten yhteissumma, kun miettii, niin vuositasolla niin kustannuksia tulee helposti se vähintään se yksi huolto minun ajolla vuodessa. Plus sitten ne vakuutusmaksut, noin 250-300 euroa. Ja sitten polttoaine tietenkin päällä. Ja nyt jos ajatellaan sitä polttoaineen kulutusta, niin viime talven tehin lumitöitä, niin noin 1,5 tankillista meni polttoainetta. Ja tankillinen on 18 litraa. Eli noin 25 litraa ehkä meni koko talvena. Ja eli polttoainetaloudellisuushan on ihan huippuluokkaa ainakin omasta mielestään. Onko hankinta ollut sitten järkevää, kannattavaa? Niin eihän se nyt taaskaan ole ollut sitä, mutta ajatus oli alun perin tosiaan niin, että tytölle koulukulkemiseen, no siihen käyttöön se ei koskaan tullut. Ja sitten se jäi käytönsä ainoastaan itselle lumityökoneeksi ja sitten jonkun verran hupiajelua muuten.